No se on tietysti nyt tällä jälkikäteen niin tosi typerän näköinen haasto. Typerä haasto. Lauantaina Suomen Cupin finaalissa nähtiin yksi kaikki aikojen sulamisia ja ammattivirhe Nokian KRP:n valmennukselta. 57 minuuttia ottelu täysin näpeissä. Kaikki eteni heidän pelisuunnitelmansa mukaan, mutta lasketaan me tunnetaso alas toisin kuin KRP:n valmennus tuossa. Tunne vei, järki jäi jalkoihin. Siinä kyllä Aaro Tammiradan jalka on siellä alueella 5 sekuntia myöhemmin. Peter Kotilainen laukoo 2-3 kavennusmaali, mutta kukaan ikinä koskaan missään ei olisi tätä maalia hylännyt. Ja kokenut valmennus. Jarmo Härmä, Tomi Lämsä. Pitäisi fokus olla jo eteenpäin. Tuomio tuli, mutta mitä vielä? Siellä katsotaan vielä läppäriä, että olisiko se jalka ollut kuinka monta sekuntia. Ja tosiaan epäonnistuneesta haastosta 2 minuutin rangaistus ja kuka muu mukaan. Peter Kotilainen ylivoimalla huudattaa seinään kotiyleisöä, tilanne 3-3 ja sitten kun se KRP:n valmennuksen homma lähtee luisuun, niin se lähtee todella luisuun. Aika lisää siellä Tommi Koponen ottaa momentumista kaiken irti. Pumppaa SPVtä, tämä on nähty ennenkin. KRP-tähtipelaajat, ne on jättäneet jo laivan, ne on jättäneet sinne valmennuksen. Ja mitä seuraavassa vaihdossa tapahtuu? 15 sekuntia aikalisesta edellisestä maalista Riku Hakanen 4-3. Ja oletetaan, että toi haasto olisi mennyt läpi. Nokia KRP juhlisi tässä SPVn tilalla. Kuka ei puhuisi mestaruudesta? Kaikki puhuisi tuosta haastosta. Ennen kaikkea se oli kaiken urheiluhengen vastainen. Edelleen kaikki kysy, miksi tuossa tilanteessa lähdet haastaa?